Kausi päättyy nyt ankkureiden osalta ja varmasti ainakin jos miettii näitä ennakkoasetelmia lehdistössä ja joukkueen ulkopuolelta, niin se meni yläkanttiin ja nappiin, mutta minkälaiset mietteet se pelijohtaja Ivarselle jätti? No aika nappi se, niin se on niin kuin ihan varma, että tuota, niin, varmasti tässä asiat haltuu ja tuota, niin, se, siellä näkyy myös sitten niitä hyviä asioita ja on menty niin kuin joukkueena mun mielestä kyllä kunnosti eteenpäin ja yksilötasolla ja joukkuetasolla myöskin. Ja tuota, niin, sitten tietysti jos ajattelee runkosarjaa, niin jollakin tavalla siinä pärjättiinkin ja tuota, niin päästiin tähän asti sitten pelaamaan, mutta että tässä on kyllä niin kuin kova pettymys on tämä. Että meillä pelien sisällä niin oli kyllä hetkiä, ei isoja hetkiä, mutta pieniä hetkiä ja tuota, niin sitten tässä ottelusarjassakin meillä oli pieniä hetkiä, että ensimmäinen peli ehkä semmoinen näin jälkikäteen, niin siinä on ollut kyllä todella hyvät saumat sitten. Ihan voi toki napata heti alkuunsa, mutta se on semmoista tietenkin jossittelua, mutta että se olo on kuitenkin niin kuin semmoinen. Ja tuota, niin, en oikein osaa sitä tällä hetkellä niin kuin paremmin kuvailla, että tuossa Tanskasen Juhon kanssa olikin muutama sana, niin kerettiin vaihtaa. Mun mielestä hän sanoi hyvin, että pikkusen tässä lopussa nokkaatiin, että olisi tavallaan pitänyt pystyä niin kuin sillä runkosarjan ihan lopussa vielä puristaa. Ja kyllä mä niin kuin näin, että olisi pitänyt tässäkin vielä pikkusen kovempi puristaa. Eiköhän se paikkansa löydä sieltä ne hyvätkin asiat sitten pikkuhiljaa, mutta kyllä nyt tuntuu koko lailla pahalta tällä hetkellä. Selvä, kiitoksia Matti. Siirrytään sitten Jyvi-pelijohtaja Mikko Koroseen. No niin, pelit jatkuu välieissä Jyvin osalta jo 16 kertaa perän jälkeen. Oletko tyytyväinen tämän päivän pelistä ja tuloksesta? No tuloksestahan olen totta kai tyytyväinen ja ei peliäkään auta lähteä moittimaan ja moitteisiin antamaan. Että täytyy muistaa, että se on aina toinen vastustaja ja ottelun jälkeen kehasinkin annoinkin täyden tunnustuksen Akille ja Matille ja erittäin miehikäisen hyvä esitys. Taattelusarja oli, että jouduttiin kyllä tekemään täyspäivätyö ja ilmaisia saatu heitä tuota, niin ulkopelissä. Että, ensin pitää jaksolla tonni kaksi kertaa pallon väliin ja ekalla jaksolla siis toivottavasti Janin näpäilyksellä saatiin tarvittavat juoksut. Että, ulkopeli sitten katsoi nopeasti, haluan summata sen, niin 5 annettua tilannetta ja semmoinen suoritusvarmuus oli ihan hyvällä tasolla peliottelun nähden, voittoon nähden ja onhan sillä monella kaverilla kenkä kulkee nyt ja ei väsymisen merkki olekaan, se on hyvä merkki jatkoa ajatellen, että tässä pystyy niin fyysisesti haastamaan myös tulevia vastustajia. Eli tästä on hyvä jatkaa nyt sitten torstaina alkavaan välierään, tulee sieltä sitten kuka tahansa vastaan. No tästä on hyvä jatkaa, tulee pari lepohuoltopäivää ja sitten tulee 2-3 treenipäivää ja päästään sitten kohti seuraavaa vastusta ja sitten silmäilemään ja tutkailemaan. Kiitoksia Mikko, ojennan mikki sitten tuonne Oravan Akin suuntaan. Aki, hiukan yleisölle tuttu mies. Juuri tässä oikeastaan, tuliko se itse asiassa tämän ottelun alla tiedotus tuosta sinun jatkosopimuksesta se ankkureihin 1+1, niin jatkuuko tämä sama ralli, positiivinen vire nyt sitten ankkureissa ja Alajärvellä, mikä se on tällä kaudella ollut? No, jo, eilen julkistettiin, eilen se tehtiinkin tosiaan sopimus, ja toivottavasti jatkuu, että kyllähän ei tässä vohottamaan pidä ruveta, vaikka nyt oltiin 6, niin eihän se mikään tae ole sille, että ensi vuonna ollaan 5 tästä korkeammalla, että niin kuin tuossa jossakin haastattelussa sanoinkin, että se työ vaan pitää aloittaa lokakuussa taas uudestaan, että ei me niin ilmoitteeksi tai tämän kauden jutuilla saa ensi kaudella niin vielä mitään. Että toivottavasti jatkuu ja ollaan varmaan oikeita asioita paljon löydetty, mitä ollaan tehty, niin varmaan niitä sitten vielä terästetään ja toivon mukaan sitä mennään eteenpäin. Millaisia mietteitä tämä ottelu jätti tänään? Nyt ollaan tietenkin purettu teidän osalta kautta, mutta mitä tämä näytti? No siitä on hirveän ylpeänä tämä porukasta, että vaikka en tuossa toivottomassa tilanteessa, mutta vaikeassa tilanteessa tultiin, niin 2-0 tappio, niin silti pelattiin ihan miehekkäästi, yritettiin ja ei tultu häviä, vaan tultiin oikeasti voittamaan, mutta kyllä nyt nuorista miehistä voi olla ylpeä, mutta kyllä itse pitänyt peilin kautta käydä, että olisi pitänyt koko ottelu saada sitten parempi. Kuitenkin joukkojen kokeneen ihan ylivoimaisesti, niin minä en pystynyt sitä
hommaa tavallaan niin kuin viemään riittävästi eteenpäin tuossa. Ja ainakin siinä mielessä kyllä on niin kuin vastuuni kannattaa. Selvä. Kiitoksia Aki. Ojennetaan sitten mikrofoni vielä viimeiseksi Toni Kohoselle eli Sotkamon Jymyn ykköspalkitulle. Toni, sinä saat olla nyt tänä vuonna, kun sait sen kunnian lyödä tuon juoksu, millä nuo nallet lensivät ilmaan ja semmoinen hulatalo alkoi sitten kentällä. Mitä sinun silmiisi näytti tämä tapahtuma ja yleisökin oli maittavasti yli 3000? No joo, tietysti monena vuotena tässä tapahtumassa jo ollut, niin olihan se upea jälleen kerran, että paljon niitä naleja ja etenkin hyvä asian puolesta, kun tässä mennään, niin mukava oli vielä. Roopehan näitä on aina kehuskellut hirveästi, että hän on aina lyönyt sen, mutta eipä ole tänä vuonna. No miten muuten, miltä peli näytti sinun silmässä tänään? No joo, niin kuin Mikko jo tuossa sanoi, että jos kaveri jää viiteen kolmostilanteeseen, niin kyllä ulkopeli pitää olla tyytyväinen. Totta kai kun siellä on vähän paikkoja ja miehiäkin vaihtunut tässä nyt viimekin päivien aikana, niin aina tiettyä hankaluutta aiheuttaa, mutta ei mitään. 3-0 puhasarja, torstaina homma jatkuu ja katsomme tulevaa vastustajaa ja sitten vähän myöhemmin. Selvä. Kiitoksia Toni. Onko lehdistöllä vielä jotain kysyttävää tässä vaiheessa? Ei taida olla. Kiitoksia. Lehdistötilaisuus on päättynyt.